kattokaa mitä mä sain. Tää on siis turvavalo, joka kulkee kätevästi mukana vaikka avaimissa. Täältä löytyy myös magneetti ja takaa klipsu, eli saat tän kiinnitettyä oikeastaan ihan mihin vaan. Tästä löytyy vaikka mitä hienoja värejä. Löytyy valkoista, löytyy vihreätä, löytyy punasta, löytyy sinistä ja tällaista välkkyvää punasta. Toi valo kääntyy 180 astetta, joka mahdollistaa sen, että sä saat sen valon just oikeaan paikkaan kohdistettua. Tää hohtaa myös pimeässä, eli ei jää epäselväksi, jos sä nukut vaikka puokkarissa, että missä sun valo on. Totta kai tässä on myös parempi punavalo. Tässä klipissä on ihan perus otsalamppu versus turpovalo. Ja siis kattokaa mikä ero tässä on. Tässä löytyy vaikka mitä hienoja ominaisuuksia, esimerkiksi tällainen sireeni. Tässä lopussa te näette ihan mun lemppariasian tässä. Nimittäin poliisivalo. Siis kuka ei haluaisi lampua, jossa on oma poliisivalo? Siis tää on niin makee, että apua.